Moikkelis, koikkelis vaan kaikille. Me ollaan lähdössä käymään vähän ostoksilla. Vähän soppailee vauvalle vaatteita ja kaikenlaista kivaa. Täällä pitäisi kohta alkaa kunnon myrsky, niin sitä tässä odotellaan. Täällä on ihan niin kuin se sortsikeli, 25 astetta lämmintä ja sitten kohta tulee vettä täydeltä taivaalta. No ennustatte mukaan. Ei välttämättä sitä vaan, että se voi olla. Niin. Luultavasti. Ehkä. Eilen ainakin oli ihan jäätävä myrsky. Me tultiin tänne Oulun Ideaparkille. Täällä Oulussakaan ei ole nämä maskisuositusta. Me kyllä pistetään maskit vähän. Tuntuisi kuitenkin aika tyhmällä mennä ilman maskeja tonne. Kuitenkin niin paljon. Joo, ja eka kappa on O&M. Ai että, näitä on kiva katsella kaikkia vauvavaatteita täällä. Niin, löytyisi vaan tältä pieniä kokoja, niin olisi aika hyvä. Hyvä muuten, kun yrittää niin kuin ilmeillä, tai tehdä semmosia ilmeitä tähän kameralle. En tiedä, tajuatteko, mutta siis semmosia semmosia, kun kertoo jonkun jutun, niin sitten siihen loppuu semmonen, en minä tiedä mikä se on, joku semmonen ihme ele, niin jos kun on tämä maski päässä, niin ette edes näe sitä. Niin onko hauska. Siinä on mikään kaveri. Pistä 5. No. Ei löytynyt sieltä oikein mieluisia vauvavaatteita. Sä löysit jotakin. Mitä sä löysit? Löysin imetysliivit. Se New Yorkeri tultu tänne. Pitää aina katsoa löytyykö sieltä mitään mielenkiintoista. Se on ihan kiva, kun se on silleen suht edullinen kauppa ja ihan laadukaskin. Koulussa ei oo aiemmin ollut New Yorkeri, se on tullut ihan vasta nyt tänne Ideaparkiin. Niin. Hyikö on räikeä värinen tuo logo, käy silmi. Ei kun siis tuo noin, mikä nyt onkaan. No niin, täältä ei vale kesä mikkoa. Joo, sun pitää kyllä testata sitä. Siis mitähän ihmettä, mä kävin äsken sovittaa vähän vaatteita ja mä en löytänyt mun maskia enää mistään. Mä en tiedä, onko se jäänyt johonkin aikaisempaan koppiin, kun kävin aikaisemminkin testaan tuolla yhtä paitaa, niin onkohan se sitten siellä. En tiedä, nyt mulla ei sitten ole maskia. Oi vitsi. Nyt mä pääsin tähän samaan koppiin, täällähän se mun maski roikkuu. Joo, Metsi osti yhden shortsit ja pari teepaitaa ja Eva osti yhden mekoon. Mutta nyt lähdetään katsoa oikeesti sille vauvalle, että vaan hui, pakko käy kattoon, kun on hirveä sae. Siis kattokaa mikä ilma täällä on. Wow. Sä oot salama iskee. Kukkonen jyrisee ja salamat iskee. Jee, tää on mun lempikeli uskaa tai äläkää, mutta oikeesti mä oon oottanut, että tulee tämmöset ilmat. Tuolla yksi lippu näyttää, että se onhan riekaleena tuolla tangossa. Tahto vietettiin tivi kämpille ja joutui jättää yksityksiä. Miten se pärjää siellä? No varmaan ihan paniikissa kauppaa. Meidän pitää käydä syömässä ja lähteä sitten käydä kappaa sen. Tähänkö on hauska, kun tultiin tänne kauppaan, niin aurinkoinen keli ja sitten nyt me ollaan tätä kaupassa, mutta on keli ihan vaihtunut ihan päinvastaiseksi. Mun pitäisi ostaa uudet kengätkin, kun nämä kengät, kun mulla on nyt, niin mä oon vuosi sitten kesällä ostanut nämä Prismasta enää maksoi 8€. Miten tää kamera nyt meni tolle lorille? Mut siis ei siinä ihan hyvät kengät nää on ollut. Alkaa vaan pohja tolle. Jaha, onko se siellä jäänyt? Hyikö säikähenkö meni tuohon kappaliin, niin alkoi huutaa se hälytin. Meillä olisi jäänyt New Yorkista, kun hälytin tänne oli vaatteisiin. Lähdetään tsekkaa, että onko jäänyt. Täältähän meikä löysi sortsista tuo hälytin. Katsotaanpa piippaako tämä, kun mennään tuosta tuonne sisään. Aika varmasti piippaa, mutta juostaa vaan silleen, ettei. Ei vaan. Se haittaa vaikka se piippa. Vähän kyllä ärsyttää, kun tuo piippu, kun kaikki kääntyy heti katsomaan. No niin, piippaako? Nyt muuten piippaa. Hei, piivannu, mitä ääntä? Joo, olipa kyllä hämyy, kun alkoi tulla kappaleessa piippaa, mutta ei sitä tuossa. Ui juku, kattokaa miten pieniä podeja. Ui. Tässä olisi kiva värini. Sitten kun se meidän pikkuherra on vähän kasvanut, niin mä ostan sille tämmösen hatun. Sitten mulla on samiksi, kun mullakin on tämmönen hattu. Joo, yhdet tämmöset siitä sitten, kun ei ole yhtään 4/4 tämmösiä vielä kuulemma, niin semmoset ja semmoset. Sut saa kyllä helposti tänne kauppaan, mutta ei saa millään poistaa. Että pitäisikö semmonen ostaa? Niin, tästä no, sais vielä 20%. Tää on hieno. Ostetaan semmonen. Tää on kyllä ihana. Ai että toi kyllä tuo aika iso sille pitkään aikaa, mutta se mennään sitten isompana. Niin. Vaikka tääkin on 5-6, tää on hirveen iso. Niin, no ostetaan semmonen. Tämmönen vai tuo sininen? Katsotaan, mietitään. Sieltä löytyy ihan niin avoava vaatteita vaan minä. Mutta niin, pitää sitten kun päästään kotiin, niin näyttää vielä esitellä kaikki mitä ostettiin. Liian mitä aiemminkin ostettu avoava vaatteita. Pojan vaatteita. Surkia, me vaan käveltiin tonne ravintolamainoa päähän täällä Ideaparkissa, kun luultiin. Tai siis tajuttiin just äsken, että se supi on tulee ihan toisessa päässä, minne jo sitten käveltiin. Mutta tulee vähän liikuntaakin. Supisteleeko?
ei sitten kävellä näin opi. Mä en ole vieläkään tottunut siihen, että pitää kävellä noin hittaasti kuin Eeva. Kun mun normikävely tahti on niin varmaan 3 kertaa nopeampi kuin tällä hetkellä. Niin hoi voi. Tultiin supiin syömään. Jee, onko hyvä? On. No niin, nyt matka jatkuu kohti kauppaa, mistä saadaan Lidille makkaraa. Ja jotakin herkkua, jos on ollut kiltisti siellä yksi. Niin, ja sitten vieraille jotain tarjottavaa. Niin, vieraita tulee illalla käymään. Siistikö täällä on tämmönen tosi harmaa ja tämmönen sateinen keli, mutta silti täällä on tosi lämmin. Tähän kesäilma. Niin, trooppinen ilma. Täällä on sortsikeli, mutta tämmönen. Tätä mulla on villapaita. Niin, ei vaan tämmöinen vilukissa aina, vaikka olisikin ihan hellekeli. No niin, katsotaan minkälaisen hepulin se Lili saa, kun me mennään sinne. Tää se aavistaa, se aina aavistaa, että me tullaan, kun se aina makkoilee tuossa oven vieressä, kun me ollaan tulossa. Lili, ootko sä selvinnyt hengissä tuosta ukkosesta? Ootko sä Lili hengissä? Mihin sä, kattokaa täällä sotkusta, pitää alkaa siivaa ennen kuin tulee vierata. Lili taisi mennä sängyn alle piiloon, ettei vaan sillä tule ilopisu. Kun sä aina tietää, että sillä... sä aina tietää, että sillä tulee ilopisu, niin sitten se menee karkuun, ettei sillä tulisi. No niin, otetaanpa tähän nyt tämä vaatteet esitellä ensiksi näin, mitä ostettiin tänään ja sitten mitä ollaan aikaisemmin ostettu vauvalle. Joo, eli mä ostin tämmöset valkoiset shortsit. Mulla ei ole koskaan ollut tämmösiä valkoisia, ees mitään housuja, niin mitä ostin nyt. Mitä esimerkiksi työhommiin pistät? Siinä alkaa heti päteemään. Joo, en pistä työhommiin näitä. Enpä. Sitten tällainen valkoinen teepaita ja musta teepaita. Ja Eeva sitten tämmösen mekoon. Tommosen ihanan... Tämmönen haalari. Eikö niin, tommonen haalari. Sitten vauvalle me ostettiin tämmönen. Tää on kyllä vähän iso. Te näittekin tämän kylläkin siellä jo. Semmonen ihana. Mahtuu melkein sulle. Ja tommonen ihana pikkunen body. Ja sitten ostettiin vielä tämmöset 4-neloset pöksyt sille. Nääkin mahtuu melkein sulle. Joo, ja mitä ollaan aikaisemmin ostettu, niin mistä se on? Ostettiinko no tämä oli sinne isyyspakkauksessa. Eikö niin joo, tämä tuli ja Eeva teki mulle synttäriläksi semmosen isyyspakkauksen. Tää tuli sinne. Lili haluaisi tämän. Ja sitten täällä on sukkia ja... Nämä me saatiin kaverilta. Nuolakaan, eikö mitä nämä on? Tyynyliinoja. Nääkin saatiin sun kaverilta. Sitten täällä on... Tämä on ihana. Tämmönen haalari tai tämmönen. Mutta tämäkin vaikka tämä 50, niin tämä etenkin näyttää hirveän isolta. Sitten tällaiset pöksyt, siis sukkahousut. Täällä on kyllä hirveästi kaikkea, niin mä mietin, että jaksaako näitä kaikkia esitellä tässä. Jos tekisi oma video, vai mitä mieltä olet? Vois olla. Niin esitteli sinne sitten kaikki hankinnat. Sittenkö meillä on kaikki, mitä tarvii, pinnasängyt ja sun muutkin. Niin esitteli sitten kaikki. Mutta täällä on kaikkia ihania vaatteita. Tämä on paras, kun tässä lukee tämä laudetti. Lukee sillä näköjään, täällä on mummikin. Niin ja täällä laatikossa on siis kaikki ne äitiyspakkauksenkin vaatteet täällä alla. Siinä äitiyspakkausvideolta löytyy ne, jos haluatte nähdä minkälaisia ne oli. Ja tuli toivomus, että näkyisi mahaakin taas videolla, niin siinä näkyy Eevan masu. Aika iso masu. Isompi kuin mulla, mutta silti aika pieni. 2 päivän päästä alkaa viimeinen kolmannes. Niin, ai että. Vähän kuin enää pikkasen jäljellä. Mulla kyllä niin pieni maha, että... Niin, mutta vähän kuin on mennyt oikeasti nopeaa aikaa, on enää ihan vähän jäljellä. Ja torstaina on taas se painokontrolli. Jep. Päästään kurkkaan vaan, veli. Kyllä, ai että kivaa. Niin, me siis rampataan 3 viikon välein tuossa painokontrollissa, eikö mikä se on? Joo. Niin, on niin pienikokoinen vauva, niin käydään aina tarkistamassa. Mutta ei mikään ihme, on niin pienikokoinen, kun katsoo tuota äiskääkin. No, en minäkään mikään iso ole. Mutta me ruvetaan nyt kattamaan pöytää ja pikkasen siivoamaan, kun meille tulee kavereita käymään täällä. Niin kiitos, jos katsoit videon ja muista painaa peukkua, jos tykkäsit videosta. Ja muistakaa tilata kanavasta, että on vielä tilannut. Ja nähdään seuraavassa videossa. Moikka!